Tervetuloa takaisin. Eteenpäin, paino jalalta toiselle, sitkeästi, purkaa hammasta yhteen, jos sattuu, mutta eteenpäin. Teidän on jatkettava eteenpäin, ne joilla ei ole sisua jäävät pyörätuoliin, jatkakaa eteenpäin, paino jalalta toiselle, eteenpäin. Tämänkaltaisissa kallonvammoissa, joihin vielä liittyy pitkä tajuttomuus, kooma. Tyypillisiä jälkioireita voivat olla unihäiriöt, masennus, epätodellisuuden tunne, amnesia. Aika myöten oireet tavallisesti häviävät. Saatte reseptin tuohon päänsärkyynne. Sosiaaliturvatunnus. Olen kirjoittanut teille 3 kuukauden toipumisloman. Välttäkää stressiä ja hermostumista. 7 kuukauden unen jälkeen pään on annettava tottua käyttöön. Jälkitarkastuksesta tulee ilmoitus. Jos jotain ongelmia ilmaantuu, voitte koska tahansa ottaa yhteyttä minuun. Häissä! Ennen kuin miehi, minun mieheni on tämmöisessä kellarissa. Jos te yritätte jotakin, minä alan huutaa. Täällä on ohuet seinät. Apua! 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 Tavu! Taiteilija itse. Mitä joku ämmä tekee mun asunnossa? Niin että mitä? Sitä! Että siellä on joku vieras ämmä. Mun asunnossani. Tavaroineen päivineen. Ei muuta. Onkohan nyt niin, että on taas tullut ryypättyä rajumman puoleisesti? Kun on mennyt tämä muisti. Alkaa pätkiä ja pahasti. Ei muistu viime kesä mieleen. Ja muutto maalle. Maalle? Ei muistu. Voi voi. Mihin maalle? Tulkaa nyt sisään. Mulla on jääkaapissa muutama aallon. En sieltä. Mihin helvetin maalle? Taiteilija oli päättänyt muuttaa maaseudun rauhaa. Ryyppääminen kosmoksessa oli alkanut tympiä. Maalaustyö kärsi. Oli ihan raitistuttu. Nyt sitä sitten on taas. Hankkikaa eukko. Siihen se tyssäs minunkin juominen.
Anteeksi. Tiedättekö te, missä päin mahtaa olla linja-autoasema? Kiitos vaan avusta! Helsinkiläiset. Kihlakunnan rekisteritoimisto. Pieni hetki. Kai Henrik Merilä, muuttanut 6.6.87. Hetkinen. Joo. APJ 958, siinähän se. Me itse asiassa jäämme odottamaan päätöstänne siitä, korjataanko auto vai haluatteko te korvauksen rahassa. Uudet autot joko korjataan tai asiakas saa vastaavan tilalle. Nämä vanhat huonokuntoiset autot ovat hienoja. Mitä on? Ei. Tarvitaanko apua? Paljonko tuosta saa? Yhtiömme arvio on 22 000. No kyllä sillä auton saa. Sopiiko? Joo, 30. Hei, tuo vielä yksi. Huomenna sitten taas. Ai niin. Maisteri katsoo peiliin. Hei, jos sä annat mulle yhden keskarin nyt, niin mä annan sulle viikolla. Eiks teinitytöiltä enää lohkee? Ai niin, kouluissahan on kesäloma jo. No kauan sitten keski-ikään yltäneen baariaplaisen äänessä kuusi kateessa. Seksi oli hänelle enää pelkkää putinaa. Jos se lasi tyhjäksi, ala vetää. Se muuten näkyy naamasta, kun takkaa saa. Mutta päivää! Saisiko se olla muuten? Voitteko te sanoa, missä päin täällä on Villa Granbacca? Siellähän se missä ennenkin. Siis missä? Taiteilija on pilailtu. Onko yöllipistettä, kun ei enää tunneta? Valkoinen elärähjää. Vai onko tultu niin raittiiksi, että kalihaa jotenkin häihin? Lähtisit jo. Painu helvettiin. Kerro terveys. Moi. Päivää, opettaja. Eikös nyt ole pienten tyttöjen kotiinmenoaika?
Kenekäs kotiopettaja mahtaa tarkoittaa? Ysi ysiä. 30. Tuutsa Kasimi rillalla Hirvihovin diskoon? Tuutsa. En mä tiedä. Miksi et